yritetään suoraan. Mutta voi sille Backmanille pisteitä saa silti. Mitä voi sanoa? Viime vuonna voitin sen 2 kertaa. Niin, no siis mäkin luulin, että mä en pystyisi, mutta esim. Viimeinen meillä oli Ippon Soubu, niin ekasta lyönnistä pää meni. Mutta siis se on niinku mäkin, että siinä oli se, että huomasi, että Backmanilla sattui menee vähän rytmi, niin kato se aukasi oikein se.